Nyt tulee mies nätisti, syöttö keskelle, Sallisen paikka. Enkusen pudottaa ja kiekko on maalissa. No nyt ei tarvitse enää katsella sitä vanhaa tilannetta. Sallisen maalilla Suomi menee 1-0 johtoon ylivoimalla, eikä siinä kauan mennyt. Ei mennyt kauan ja tosi hieno juttu, että Leijonat sai tämä avausmaali jo näin aikaisessa vaiheessa, niin ei mene puristamiseksi. Siinä on Suomen paikka ja 2-0. Lusenius heittää sinä maalin kulmalle ja siellä on mies aivan vapaana ja numero on 2-0. Tosi hieno syöttö, että hyvin näkee ihan vapaana sieltä takatolpalla lähde ja hyvin kiekko haltuun ja rauhassa läheltä ylös ja siinä ei ole Latvian maalivahdilla kyllä mitään jakoa. Nyt tulee Granlund sieltä, 92, häkkipää taitavasti laidasta läpi, Granlund ajaa itse ja tekee komean maalin ja numero 3-0, Mikael Granlund, 16V Oulun Kärpät. Hieno maali ja todellakin uskaltaa ja malttaa pitää kiekkoa, tulee sieltä laidasta väkisin ja nousee maalintekoalueelle ja tekee hienon maalin. Hartikainen nousee sieltä väen vängällä tuonne päätyyn asti ja taistelee. Hyvin Latvia vielä kestänyt 3 miehellä. Maalille ja se lipsahtaa nyt sisään. Tämä on kyllä Enkusenssin maali. 4-0 Suomelle. Ja tässä nähdään vielä uudestaan Suomen 4-0 osuma. Hyvin maalin takana voitetaan irtokiekkoja. Joo, kyllä syötöksi oli tarkoitettu, mutta siinä on Latvian pakki välissä. Joo. Suomi ristää kiekoon päädyssä keskellä. Siinä on lähteen paikka. Aivan ei saa sijoitettua, vaikka oli kyllä reilusti aikaa lähteellä katsoa, että minne ampuu. Viivalta vetoo ja se lipsahtaa. Ja nyt on kyllä Enkusenssilla. Alkaa näyttää siltä, että Enkusenssin peli on kohta ohi. Sieltä viivalta lähtee. Hyvä nosto ja kiekko muuttaa välillä suuntaan. Se on vaikea Enkusenssille. Joo, hyvä ohjaus Ropolta tästä. Ja nyt on sitten Suomella tiukka alivoimaharjoitus tässä seuraavaksi edessä. Takatolpalla olisi vapaa mies. Vielä Latvia pelaa kuitenkin viivan kautta. Veto lähtee ja sinne se menee. Näin rikkoontuu Metsolan nollapeli, kun Latvia pelaa 5-3 vastaan. Joo, tosi tarkka laukaus. Siellä tuonne tolpan juureen. Ja taisi siinä sen verran olla maskia, että Metsola ei ihan alusta asti nähnyt tuota laukausta.